terve. Justi se alkaa vähän tuulemaan, mutta katsotaanpas mikä tässä homman nimi. Eli mulla on tässä vähän Audin kiillotteluprojekti ollut menossa. Olen vähän myllytellyt sitä, se on melko naarmuneen ja muuta kaikkea tuossa, niin vähän se yrittänyt kiiltoa ehtiä sieltä nyt esille. Aineena on karkeampana Megun 105 ja hienompana Megun 205 viimeistelyaine. Laikkoina flexipatchi punainen. Ja punainen on tuolle hienommalle ja sininen on tuolle karkeammalle aineelle. Konneena on MagPron halappis rälläkkämallin kone. Ja nyt mitä olisi tarkoitus ruveta tekemään, niin olisi tarkoitus ruveta tuosta tässä on melko monen hankaamman jälkiä. Sitten tämä puskurireana on melko naarmunen. Ja näitähän nyt ei pysty pelastamaan, kun sieltä puuttuu maalit kokonaan ja nuista kohti. Mutta niin kuin näkyy, niin tässä on hankauman jälkeä aika paljon. Tuolta puuttuu maali, niin tuollahan ei maha enää mitään. Mutta kokeillaan vähän, jos saatais hävitettyä tätä hankaumaa, mikä tässä on. Tämä on ollut meille tullessaan jo silloin, kun ostettiin. Mut katsotaan, jos siitä saataisiin edes osaa häviämään tästä. Tämä kontin reuna, tai puskurin reuna kontin lukun luota tästä, niin tämä on kanssa koko matkalta aika lailla naarmusta. Kontin luukkua tuossa vähän kiilotin jo. Ruuvasin kilven poikkeen tuolta välistä, niin sain näitä nurkkia tältä vähän näitä paremmin. Ei tarvinnut varroa kilippä ja sitten ei mene laikka ihan huonoksi. Näitä en näitä monttuja edes kiilottanut, että mä jää tuonne kilipipaneelin taakse. Niin. Mutta vähän ei ole vielä edes vahattu tätä, että pikkuhiljaa tässä myllyä tarjoilu vasta. On tuolla puolella parempi, niin ei jos ihan niin tässäkin on osa syviä naarmuja, että ei näistä varmasti kaikki lähde poikkeen, mutta katsotta saataisko se vähän siistimmäksi. Laikalle vähän se tuohon kontti arvasta tuosta vähän hierastaa ja onhan se joka kohdassa sitä kohta.
kyllä siitä ainakin osaa häviää. Ja minä en ole tässä touhussa mikään ammattilainen, niin minä en ruppe kyllä opettamaan myllytystä, mutta tämmösiä tulee aina näitä omaa kalustoa aina vähän kiilotettua. Sattuu inspiraatiota. Viimeksi on vuosi sitten cruiserin myllyttänyt, että ei ole mitenkään arkipäiväistä juttua meikäläisenä. Otetaanpas vielä kerran, niin katsotaan sitten väliaikaa, että miltä se näyttää. Noi. Siitä aika paljon lähti sitä jo naarmua. Mä vähän ite huonosti tässä. Aurinko käy just huonosti. No täällä näkyy nyt vielä näitä maalijälkiä mitä puuttuu. Ja tuossa näkyy vielä semmoista syvempää naarmua. Noita en uskalla edes kokkeilla kaikkia poikki. Mut se semmonen valakkee harmaus sitä hävisi. Tää auringonpaiste sopii justi.
mitä esimerkiksi täällä näkyy vielä. Jos tämä tarkennuttaa, että täällä näkyy tämmöistä hankaamajan lääkkeä täällä vielä. Sitä en ole vielä tätä kohtaa, että alempaa osaa en ole myllyttänyt sitä. Siinä on tosiaan ne maalijäljet vielä, jotka puuttuu. Ylläpä ei vähän mitään. Täälläkin on vielä joitain syvempiä naarmuja on täällä puskurin kantissa, mutta on siinä sentään vähän kiiltoakin jo. Täällä näkyy vielä alaosassa on naarmu. Tätä ei ole myllytetty. Tästä kohin alakkaan nuo tuommoiset. Kohan niistä selviää. Missä oli sitä pahinta hankaumaa, niin siellä on aika syvän näköisiä naarmuja, mutta nekin on jo aika paljon paremman näköiset, eikä erotu niin selkeästi. Tuolla on kanssa jälkiä tuolla syvempiä. Meidän maali puuttuu. Semmonen, pyyhkästäänpäs vähän tuosta alahelemasta, jos saatais vielä näitä, täällä on naarmua. Jonkun verran vielä. Tuossa on tuommoista hankaumaa ja lääkkeä. Taas vähän liikaa varahti.
tossa on vielä nuo naarmut. On sen verran syviä, että samaten tässä menee tämä naarmu. Tuossa on se roso. Tästä hävisi melko lailla se hankauman jälki, mikä tässä oli tällä kohti. Tuolla on kanssa tuo tuntuu kynnessä ihan selkeästi tuo naru. Samaten tämä. Samaten tässä, mitä on nämä. Mut niille ei maha mitta. Tää muistaa, että 17 vuotta vanha aato on. Niin ei olla uutta tekemässä tästä, mutta vähän siistimpää. Nuo jääpi tuohon, mutta ne isommat semmoset jäljet saa kuitenkin poikki. Samoin tästä reunasta on isommat. Kyllä siinä vieläkin naarmuja on, mutta muistettava, että käyttöauto kyseessä ja muuta. Vähän vaan. Vaihdetaanpa sitten tuo toinen laikka ja ajetaan tällä 205 eli vielä hienommalla aineella läpi. Oho, se tähän tuli vauhdilla. Nyt roiskuu. Liikaa. Noi. Siihen tosiaan tuohon jääpi vähän sen naarmu noita, mutta emme anna niitten olla häiriöksi. Täällä on sitten tuossa ja tuossa on tuo rokaami. Tänne jää tämä pitkä narkus. Tuohon kohti. Ja tuonne vähän, nämä on onneksi täällä aika allalla. Muuten, mutta kyllä se sitä paljon siistiytyy. Joo. Semmostahan sitä tulee. Minä en tosiaan tässä mikään ammattilainen ole tässä hommassa eikä muuta, mutta näitä omia vehkeitä tai autoja ja kun näitä aina kiilotellut silloin tällä. Ja oikeastaan taas yksi steppi hommana olisi helpompi tehdä, mutta kun nuo aineet on joskus tullut isot purkit hommattua, niin yritettävä ajaa niitä poikki. Joo, tämä on siistiytynyt paljon tämä puskuri. Häviä ne isoimmat harmaat alueet poikki, niin tämän kanssa pärjätään ihan hyvästi. Käytön jälkeen hänessä väkisinkin on ja muuta, niin saapii vaan siistimpään kuntoon. Se on aina ihan ok. Mutta minäpä tää vetää sitä tseklerit korville ja ottaa koneen kätteen ja ruveta jatkamaan aaltoa ympäri kiertämistä. Niin arveli ottaa tämmösen pikkupätkän äistähän väliin, että mitenkä se homma etenee. Katta, saako niitä naarmuja myllytyksellä häviämään.
minäkin kerta saan, niin varmasti ammattilaiset saa vielä enemmän. Kyllä sitä vaan melko paljon siistyyttyä tuommoista pesunaarmua ja lumiharjanaarmua ja tämmöistä häviää sitten. Semmoinen sammeus pinnasta poikki. Eipä mitään. Minä jatkan sunnuntai-illan ratoksi vielä Audin kiertelyä. Tässä taittaa liki puolet olla vielä tähtenä. Toinen kylykin on tehty näin. Tästä varmaan lopuksi vielä huuhtaa sitä auto läpi ja vahata sen jälkeen sitten koko auto. Saapin nuo pölyä irrittää vähän laikoista ja tuosta aineesta, niin ne pyyhkiä pois ennen kuin rupeaa vahaamaan sitten. Semmosta! Myllytteletkö sinä autoja, minkä näköisillä vehkeillä kautta aineilla, laikkoilla? Näillä nyt on itse mennyt. Joskus sain tämmöisistä vinkkiä silloin kun kaksteppinä tuossa ajoivat, mutta pitää varmaan seuraavaksi sitten kokeilla joku yksteppi aine tämmöisille käyttöautoille. On sinänsä helpompi ajella yhdellä kertaa valmista tulosta. Ei mitään, nakkaa kommenttia ja tykkäästä videolle ja palataan seuraavan kerran taas aiheessa. Morjens!